Terve taas! No niin, tässä on valmisnuotio-osasto. Tältä me nyt näytetään täällä messukeskuksessa. Ja nää pistetään sitten tosissaankin ilmaisiksi eteenpäin, kun me ei kauppaa osata tehdä. Firma lähtee komeasti käyntiin ja tekee yhtä komeen konkurssin. Saako valmisnuotiolla lämmitettyä kiukaan? Saa kyllä. Hieno homma. Otan sitten yhden tonne kiukaan. Ja kauppaa käy.